Hei, mä olen Mari Vainio ja ilokseni saan aloittaa ensi huhtikuussa Kehtokoulun kanssa Hoitava hiljaisuusohjaajan koulutuksen. Ja toki tässä taustalla on se, että mä olen noin 10 vuotta ohjannut hiljaisuuden retriittejä lähinnä tuolla saaristossa. Ja nyt myöskin ensi helmikuussa multa ilmestyy kirja Antaudu hiljaisuudelle. Ja siinä mä lähinnä sanojen kautta avaan hiljaisuutta. Ja hiljaisuushan on asia, joka oikeastaan täyttyy sanoista. Kun puhe loppuu, niin mieli täyttyy niistä elämän sanoista, jotka tämän elämän myllerryksen ja kiireen aikana jää vähän tuonne taka-alalle. Mutta hiljaisuudessa, rauhassa ne avautuvat ja niitä voi jäädä enemmän pohtimaan ja miettiä, mihin ne itseään, jokaista meitä hiljaisuudessa kantaa, mitä ne kertoo elämästä ja mihin suuntaan ne meitä vie. Ja mulle ehkä kaikkein tärkein hiljaisuuden sana on oleminen. Eli suostua siihen, että nyt mä saan vain olla, mä saan vain pysähtyä, tekeminen loppuu, mikään ei arvota minua. Mä olen ihana itseni juuri tässä ja nyt, tässä hetkessä. Ja toinen sana, joka myöskin valikoitui tähän kirjan nimeksi, on antautua. Mä saan antautua elämän edessä niin, että mun ei tarvitse yrittää mitään. Riittää, että mä vain olen. Ja tätä me halutaan myöskin tämän koulutuksen kautta viedä eteenpäin ja toki kannustaa ja ohjata uusia hiljaisuuden ohjaajia viemään hiljaisuuden hienoa asiaa myöskin tulevaisuuteen uusille hiljaisuutta kaipaaville ja tässä elämän myllerryksessä monta kertaa kulkeville ihmisille. Ja tervetuloa mun kirjan äärelle, joka ilmestyy siis ensi helmikuussa, mutta myöskin sitten tähän hienoon opintokokonaisuuteen, joka alkaa huhtikuussa. Tervetuloa.